Morjesta vaan, ulkomuutakamera täällä näin. Mä kuvasin äsken pienen pätkän, mutta se meni vähän feiliksi. LOL-planet on muuttunut. En tiedä miksi. Mä meinas myydä tän siksi. Pipit on poistunut. Shopissa on vielä jotain. Täältä on Vipistä lähtenyt lukko. Tuolta on lähtenyt Hellbreakista ja mä oon ottanut uuden maan. Mä yritän sitten myydä tätä jollekin. Mä voisin koittaa tässä jaksossa. Mutta mun videoille ei tule enää nimiä. Mä saatan tehdä Growtopia Daren jossain vaiheessa. Ja nyt mä menen klearaamaan. Mä tein tämmösen perussuomalaisen nimen. Ihan vaan luen vuoksi. ES. Tästä sitä kehkeytyy. Tuohon ei tuu sisäänkäynti, vasta tulee tänne alanurkkaan. Yritän nyt klearata tätä tässä näin parhaillaan. Ja siinä viime videon pätkässä Valkasa väitti, että mun hakkeroinut sen. Kun se respawnaili. Ja Chardex oli niillä. Kaiketi last Chardex. 2 kanavaa Chardex kisut. Chardex pelailee. Semmoiset kanavat. Se väitti, että kun se oli niillä, niin ne väitti, että mä olisin hakkeroinut Pallikasan käyttää, vaikka mä pelasin silloin omalla käyttäjällä. No välikös tuolla. Ei mua pahemmin harmita. Aika jännä. Mä otin ton mun taustamusiikin vasta tämän jälkeen ja se menee silti edellä. Silloin kun taustamusiikissa on 10 sekuntia, niin videolla on vaikka 8 sekuntia. Tästä tulee tosi yksityinen maa, koska tämä on farmin maa. Aluksi mä saatan laittaa jollekin jonneelle. Siinä on 200 seediä näköjään, eli let's stress. Hei! Tapahtuu outo juttu. Kamera on vähän vinkkura. Mä kuitan. Älkää välittäkö tarinasta, mä koitan saada sen. Toivottavasti tossa ei näyttää zoominumero. Nyt se pitäisi olla hyvin. Ihan koko nurkka ei näy, mutta chatkella kannattaa. Mä käyn ehkä myymästä hatu. Mä käyn Jupestiinissä. Se on Chardexin maa. Se on Chardexia. Äsken mun videopätkä meni Chardexin takia alle. Chardexin Ronin on Nakitja. Sen piti olla Nakittaja, mutta sitten se veivasi. Se kirjoitti sen väärin vahingossa. En älä miksi. Se oli se rompapäätös. Ne on varmaan täällä, uskoisin. Seuraava biisi. Mä kysyn noilta, miksi ne lukittunut tänne. Hei. Se on näin neidin. Mä lähden tästä varmaan aika nopea pois, koska ne varmaan rupee taas pilaamaan mun videota. 100% epic, 100% epic. Lol. Nyt tänne tuli jotenkin häirittämään. Taidan vaihtaa pian maailmaa, koska tuo ei rupea taas. Se menee tuolta, niin mä tuun täältä. Lol. Lapaa. Lol.
Se tulee... Joo. Se tulee tosta, niin mennään täältä ylös. Hei, mene ylös. Tällä kertaa. Ostako nytten? No hyviä noin vaan sen kysymykset. Meni ihan tänne nurkkaan. Oi kakka! Ei niin, se on admini, niin se voi pullaa mut. No. No silloin jotenkin asiaa, mä pistän suun pois. Mitä? Itse asiassa se ja mä häilyt. Mitkä? Mä haluun vaan lemmikin. Jep. Joo, se vissiin lokitti itsensä tonne, koska se on niin bad. Ja toi varmaan mukavaa. Jos mä en jätä tota, että mä pleissä on kaikki saman kohtaan. Saanko se on burriton? Ei. Mulla ei Chromin äänet päällä. Sinänsä aika harmi. Tästä ei tuu ollenkaan. Tai kyllä mä teen semmosen jutun. Kuvaan tähän videon loppuun sen, kun mä ostan sen pet burriton. Sitten mä lopetan ja kuvaan jossain vaiheessa sitten, kun tää on uploadannut, niin mä kuvaan seuraavan video. Katson, että koska se aikoo saada sen tuolla. Se on tossa. Ihme, ei se saa sitä. Lol. En tiedä, kuuluuko toi mun taustamusa. 3 minuuttia 15 sekuntia toinen biisi. Mä ostan tän tästä näin ja käykö 2 katson. Kanamaski. Hyvä Lauri, se on kanamaski. Ja se on toki. Trading. Käykö? Enemmän tai parempaa. No, kai mä sitä pistää huvia. No, miksi? Noi on. En mä tiedä, noi toi sitten sano. En tiedä oikeesti. Toi ainakin on sanonut niin. Taidan ostaa tän tästä. Jos se myy sitä. Juu, se on pyöristetty. No, 10. Venus. Mä
laitan yhden kovempaa tätä mun. Noin. No, ei se hyödyttänyt enää mitään. Mä mietin. Tän tässä nopea. Mitä? Kerro, heti. Tästä videosta näyttää, että mulla olisi Focused Eyes, vaikka mulla on nämä X-Ray Speaks päässä. Ebin. Sitten se ei ole Ebin, mutta mitä sitten? Yritin vetää mun jätkän ihan ruskeiksi. Montaa. Ja mä taidan lopettaa sitten heti, kun mahdollista. Joo, here's a Trade World, come here. Hieman parempaa vielä Onni tulee sanoa, että mitä mä laitan. No. Katsotaan meniskö. Näitten arvo on 30. Ne. Ei. Mun tää pian lopettaa tää video. 12 vähän päälle. Joo, ei sit voida myydä sitä enää tämän videon puolella. No, mä en nyt tiedä. Kyllä tarjota vielä kerran jotain. Mua ei kiinnosta Blackrock Walli. Ota, haluaako se sitä? Viimeinen muhis. Käykö? No ne heilun tässä vuoksi niin, että ne on tietää, että me pelaan koneella. Anna Pikki ja Sambero. Ei ne ikinä. No. Samberon voin antaa. Viimeiset sekunnit. No. Käykö nyt? No jotain muuta vielä ja Sambero. Ice and sky, face and fall into the night. On niin outoa. No ota tuota. Joo. What? 10. No 10 raritus, nopee. 12. 1. Noin. Sambero lähtee. Kiitos. Näin tähän hyvin loppuun. Laitamme sen käyttöön. Laitamme tonttulakin. Deal with it. Otan toi. Toi Messi Bronhaire ei oo enää niin hieno. On se nyt ihan jäävä. Joskus. Se oli moi moi!